se tarvi olla hieno, ei magia, kunhan verkon venyttää. Silloin yleisökin poppaa penkistään ja pisteet kotiin. Se oli maalin maali, se oli maalin maali, se oli poppa. Ja nyt sitten IPKV pyrkii pääsemään sinne. Oulu puolustaja selustaa, sitten Jokelaiselle tulee tilaa ja Jokelainen lähettää liikkeelle. Sieltä Justin Renniksi, joka pääsee täysin yksin läpi. Justin Renniksi, ja ei pysty pistämään palloa sieltä jalkojen välistä sisään. Tärkeä iso torjunta VJS:n kannalta Teemu Muuriselta. Nyt aukesi AC Oululle sitten loistava mahdollisuus tehdä ensimmäinen maali tähän peliin. Koivunen. Ja hienosti tulee Meitaksas vastaan, ottaa pallon näppärästi mukaansa. Jokelainen on siellä oikealla laidalla. Dunwood, Jokelainen. Niklas Jokelainen tulee boksin sisään, pelaa sinne takaviistoon. Kakkos Aaltoon, mutta sen pystyy VS katkaisemaan. Korkealta ottaa pallon siitä Aseulu pelaaja ja sitten lähtee laukaus Körkön jalasta. Ei onnistu kuitenkaan Julius Körkkö. Haukkiputaalaislähtöinen pelaaja, 06 syntynyt, siitä yllättämään Teemu Muurista. Saksinen joutuu nyt vaikeuksiin, kun Kallinen iskee paineen päälle. Hyvin Kallinen jatkaa laidalle, Jokelainen maali edustalle, mutta hieno katko jälleen kerran Teemu Muuriselta. Tällä syötöllä Jokelainen tavoitteli maali edustalta, jolta teki toukokuussa liigadebyytin, jonka jälkeen on pelannut täydet minuutit Veikkausliigassa. Ja nyt tulee Oulu hyvän oloisella rakentelulla, mutta tuo viimeinen syöttö ei ihan Daniel Barolta osu kohdille. Pari kyppiä jäljellä. Abadit liikkuu siihen etualalle, tyhjentää siitä ja sieltä lähtee Elon pusku, mutta siihen venyttää Teemu Muurinen ja pystyy torjumaan. Nyt pääsi hyvin pallolle Jose Elo. Kallinen. Baro. Baro lähtee kokeilemaan etukulmaan, mutta ohi. Kiertää tämä veto. Kallinen. Paananen. Ja Veija saa katkaistua tuo, mutta nyt Baro saa pallon. Pudotus Abadid. Elo. Pari minuuttia näin jäljellä varsinaista peliaikaa. Tämä tulee Kofille ja upea pusku. Ashley Coffey vie Aseulun johtoon. 88. minuutti käynnissä Myyrmän jalkapallostadionilla. Sinne menee Coffey tuulettamaan oululaiskannattajien eteen. Ja sitten vaan pitkää palloa. Siellä Abadid vastassa. Kallinen. Ja painetta laitetaan. Ja kolmella lähdetään maalivahdin päälle, joten nyt on sitten tilaa vaikka kuinka paljon Oululla. Jose Elo laidalle ja nyt tullaan. Pääseekö ratkaisemaan Ashley Coffey? Kyllä pääsee. Hienon esityön tähän maaliin tekee Niklas Orjala. Ja Ashley Coffey kaksi maalia tähän iltaan. Ja näin ratkaisee AC Oulu jatkopaikan itselle. Turling. Baro. Ivekve. Ja näin päättyy Suomen Cupin kuudennen kierroksen ottelu VJS:n ja AC Oulun välillä. AC Oulu lopulta ottaa sen voiton ja jatkopaikan 8 parhaan joukkoon vuoden 2024 Suomen Cupissa.